me isäsi kanssa seisottiin käsi kädessä tässä. Ja juteltiin ihan hiljaksiin. No nyt se on elämässä. Sinä olit ihan pikkuinen, ehkä viikon vanha vasta. Minä sanoin, pilvi kukkasten kai ympäröi tätä lasta. Ja perhoset, lintuset, untuva päät tuntuu lentävän korin yllä. Isä kysyi, näkyjäkö sinä näet? Ja minä, no ihmeitä kyllä. Sinä olit se ihme tietysti, vaikka poruun puhkesitkin. Imit minusta maitoa nälkääsi, minä ilosta nauroin ja itkin. Silloin ripsissä tähden säkenet, isäs naurahti ja keksi. Sen varpaat on puolukan raakileet, ja hän puki sinut puhtoiseksi. Sinä nukuit, oli talo hiljainen, löi kolmisin sydämemme. Tästä tulee kai hyvä ihminen, me puhuttiin toisillemme. Niin mitä lapset merkitsee? Tietysti ollaan me tehty känkkäränkkä, joka on varmasti jo sukupolvia viihdyttänyt lapsia ja selittänyt, miksi lapset kiukuttelee. Me ollaan tehty takapinkin räpätys, joka kertoo ihan meidän omasta elämästä, autoreissuista. Lapset esiintyy koko ajan Alatalon rinteen biiseissä. Tämä suojelusenkeli on siinä mielessä aika erikoinen, kun ajattelee, että kaksi opiskelijaradikaalia jonain päivänä yhtäkkiä huomaakin, että he ovat isukkeja. Ja oma elämäntilanne tuo sen maailman tavallaan sellainen suuruus. Ja kun on nähnyt, millainen maailma on, niin tuo sen aihepiirin, että haluaa tehdä laulun omasta lapsesta ja suojelusenkelistä. Omille pojille mä en ole halunnut antaa mitään valmiita käyttäytymismalleja. He saavat itse valita oman uransa ja tiensä. Mutta mä toivon, että heille tulee sellainen hyvä itsetunto, että uskaltavat olla mitä ovat ja toteuttaa omat unelmansa. Vaikka ne joskus ehkä rikkoutuvatkin, mutta jaksavat taistella ja tsempata eteenpäin. Suojelusenkelin lauluhan on sellainen kysyvä, deistinen. Siinä toivotaan, että se suojelusenkeli olisi olemassa ja suojelisi lasta. Toisaalta sitä toivoo, että vaikka se suojelusenkeli olisi siinä olan takana kaitsemassa, niin toivoo, että oma lapsi olisi niin vahva, että hän pärjäisi jo itsellään suuressa kovassa maailmassa. Mä katsoin yhtä kuvaa, monta lapsuuteni iltaa. Siinä kaksi pientä lasta kulki varmista siltaa. Heitä ukkas metsän pimeys ja synkkä virta pyörteinen. Mutta ei hätää, heitä suojas enkeli valkosiipinen. Kun tänään katson sinuun, sua unen tuulitan. Mä muistan päivän leikit, kuinka sua rakastan. Sä olet tosi pieni, ja mä melkein toivoisin, että rinnallesi saisit samanlaisen enkelin. Kohta ryntäät maailman ruuhkaa, näet varjoja ja aurinkoa. Tee mitä teet, mut älä sielunesi vahinkoa. Sillä haavat nuo ei paran, vaik isi kuinka puhaltais. Siksi toivon, että enkeli jostain suojan sais. Tuota lapsuuteni kuvaa,
vielä hetken muistelen. On harmaantuneet värit enkä repaleiset siivet sen. Voi jospa voisin paikka edes laulaa lahoimman tuon sillan, jonka yli kaikki lapset kulkevat. Mä sattumalta näin joitakin vuosia sitten sellaisen dokumentin, mikä kertoi leijonan elämästä ja käyttäytymisestä ja kaikesta. Ja sitten siellä oli leijona isä antoi leijona äitille siementä. Ja äiti hyvin ylpeänä tämän toimituksen jälkeen kävi selälleen maahan, nosti kaikki raajat ylös ja otti kaiken hyödyn ja ilon irti tästä tapahtumasta. Ja jotenkin samalla lailla mä olen kokenut tämmöisen niin kuin raskauden ja kaiken tämmöisen niin kuin pullistumisen ja muhkeuden. Ja, että semmoinen ujostelemattomuus siinä oli jotenkin kauhean hienoa. Semmoinen ylpeys, äidin ylpeys. Mua on aina jännittänyt ja kiehtonut miehen mystä. Tosin heikkoihin jäihin, kartoi mykkien miehien mieltä, jotka tahtoisi morsion häihin. En kylkilu ollut mä kenenkään, pelko ja halu mua viskoi, kunnes hetkellä poikani syntymän, hän maailmaan miesten mut kiskoi. Sen kanssasi miehen alun, poika keijun tuon täydellisen.